time. No niin! Welcome to the Jussi Kutsvonen fishing show. We're at Whitefish Lake and this water is ice cold because it just came out of a well. So I'm just gonna sit here on this rock. No niin, kaikki suomalaiset siellä Suomessa, niin terveisiä täältä valkoisesta Kalajärvestä. Niin this is Whitefish Lake ja ollaan täällä Paanasella kalastelemassa. Niin, otetaanpas nyt, että tämä on oikein hyvä mikä tää on? Onki. Onki, no niin. No onkitaan nyt täällä Whitefish Lakeillä. Tämä Whitefish Lake on niinku 8 jalkaa syvä ja 15 kilometriä pitkä. No niin, kyllä, kato, kun vetää taas. Kauheeta kun vetää. Oi, no ei jes, koukkua, eikä linja, mutta kato kun tuli kala. Eikö ole ihmeellistä ihan heti, kun kala nousi järvestä ja ei ollut koukkua ja ei ollut lankaa siinä. No niin, koitetaanpas toisen kerralla. Koitetaan vasemmalla kädellä. Olen ollut vasemmakäsinen ihmisen monta vuotta. No niin, seurataan nyt. Pannaanko ei moottori käy. Joo, minä istun täällä kiven päällä. No niin. Ai kauheetako! Joo! Taas tuli kala! No niin, tässä on... Mistä tämä kala on? Kauheetako nyt rupeaa sataa vettä täällä? No niin, nopeasti lopetetaan tämä ohjelma. Niin, kun tämä on luonne, niin tässä meillä on kanadalainen kuussi. Ja näitä lentää etelästä tänne pohjoiseen joka kesä. Ja sinne paskattaa joka paikka. Joka kauheasti, kun sä katot, on kakkaa tuolla heinässä. Ei kärsi kävellä missään. Seuraavaksi meillä on tämmönen, mikä tää on suomeksi? Tää on piiveri. Näitä räpätään ja tää Kanada on perustettu tästä piiverin nahasta. Noniin, ja hattuja ne teki Englannissa vuosi 1750. No niin, mä luulen, että kun rupee satamaan, meidän täytyy lopettaa. Mä haluan sanoa, että paljon terveisiä täältä Kanadasta sinne Suomen maahan ja kaikki minun ystäville. Pane nyt nappula kiinni. Näkemiin!